Seuraavaksi katsotaan tekninen ylösnousu. Minkälainen tekniikka se on ja missä sitä käytetään? No, tekninen ylösnousu tarkoittaa yleensä semmoista tilannetta, kun me ollaan jollakin tapaa jouduttu maahan, selälleen. Kun me ollaan täällä selällä ja me halutaan teknisesti nousta ikään kuin turvallisesti ylös, niin silloin me laitetaan jompi kumpi jalka koukkuun, jalkapohja maahan. No tässä tapauksessa se on vasen jalka, joka tarkoittaa sitä, että me laitetaan oikea käsi kyynärvarsi ensin maahan, jonka jälkeen me otetaan kädellä tukea, lähdetään nostamaan ylävartaloa ja lantiota ylös. Samaan aikaan toinen käsi on ikään kuin tässä stopperina, suojana, ja vastakkainen jalka menee vartalon ali, me noustaan tänne ja lähdetään peruuttamaan. Ja jos me katsotaan se nopeutettuna, me ollaan täällä maassa, vastakkainen käsi ja jalka, pum, käsi eteen, vedetään ristikkäinen jalka pois ja lähdetään peruuttamaan. No, minkälaisissa itsepuolustustilanteissa tämä voisi olla hyödyllinen? Ja tosiaan tämä toimii myös kamppailutilanteessa, mutta nyt jos me katsotaan itsepuolustuksen viitekehyksessä. Me katsotaan tuolla ilkeä kaveri on heittänyt meidät maahan ja me ajatellaan, että okei, hän on voimakkaampi kuin me ei haluta jäädä tappelemaan, joten jälleen pienimmän haitan logiikalla potkaistaan kaveria jalkoväliin. Todennäköisesti, jos hän on mies, tekee todella kipeää. Potkun jälkeen se potkaiseva jalka jatkaa matkaa maahan, noustaan teknisesti ylös, pidetään kädellä huolta, että jos hän sieltä ryntäisikin vastaan, niin meillä on jotain suojaa tässä. Jos hän tulee uudestaan, me voidaan toisen kerran vielä potkaista, jonka jälkeen me jatketaan tätä matkaa ja lähdetään peruuttaan ja me saadaan tällä kädellä ikään kuin koko ajan suojattua itseämme ja pidettyä sitä etäisyyttä. Mutta on tärkeää, että se jalka tulee ikään kuin haarojen väliin, jonka jälkeen me käytetään tätä teknistä ylösnousua suojataksemme itseämme. Mitä luulet, olisiko tärkeä osata tämmöinen aika perustekniikka pahan päivän varalle?